Unicefin lapsiystävällinen kuntamallin tuella lapsen oikeudet toteutuvat jokaisen lapsen arjessa. Lapsiystävällisessä kunnassa jokainen lapsi tuntee olevansa arvokas. Lapset elävät turvassa, harrastavat ja heillä on lähellään kavereiden lisäksi turvallinen aikuinen. Lapsen oikeudet otetaan huomioon ja lasta kuullaan sekä kunnan päätöksenteossa että palveluissa. Lapsiystävällinen kuntatyö parantaa lasten elämää pysyvästi. Esimerkiksi perhetausta, vähävaraisuus tai kielitaidon puute eivät rajoita lasten mahdollisuuksia. Onnistuneesta kehittämistyöstä Unicef myöntää kunnalle lapsiystävällinen kuntatunnustuksen. Lasten hyväksi tehtävä työ jatkuu myös tunnustuksen jälkeen. Joko sinun kunnassasi kuuluu lasten ääni?